Tiinan Taaperot Ky tarjoaa yksityistä lasten päivähoitoa sekä tilapäis- ja varahoitoa Etelä-Kuopion maaseudulla yli kuntarajojen. Olemme joustavan palvelun päivähoitolla, joka toimii päivämaksuperiaatteella. Meille on tärkeää, että päivähoito on kiireetöntä ja joustavaa ja pienokaisten sekä perheiden yksilölliset tarpeet huomioivaa. Kodinomainen Tiinan Taaperot työskentelee pienryhmissä ja tarjoaa monipuolista toimintaa, luontoa ja liikuntaa vaalien. Meillä on ammattitaitoinen, motivoitunut ja pysyvä henkilökunta, jonka tärkein tehtävä on pitää hyvää huolta sinun lapsestasi. Tarjoamme myös itse paikan päällä valmistettuja lounaita sekä tilojen vuokrausta esimerkiksi juhlia varten. Päiväkoti Lumikki Liljantiellä ja päiväkoti Punahilkka Sormulantiellä Kuopiossa toivottavat sinut ja lapsesi lämpimästi tervetulleeksi. Katso lisätietoa meistä ja tule käymään www.tiinantaaperot.fi.